Jos mä kuolen nuorena, kumpa silloin olisi pakkasta? Mä pidän paljon enemmän talvesta. Jos mä kuolen nuorena, kumpa olisin ehtinyt rakastua? Hautajaisissani pukeutukaa mustaan, mutta vain koska se on tyylikästä. Äiti ja isi, älkää vaipuko tuskaan. Mä nautin täysillä mun elämästä. Tyttöystävät, silmät päähän meikatkaa ja menkää tilaisuuden jälkeen tanssimaan. Kotona ja kumpa lounaalla oisin syönyt jälkiruokaa. Arkulleni paljon ruusuja tuokaa. Kirotkaa vähän aikaa Jumalaa ja menkää sitten juomaan